Mä yllätin mun tyttöystävän. Me oltiin suunniteltu salaa mun ystävän Eliaksen kanssa tää koko juttu. Mutta ennen kuin mä näytän mitä tapahtui, niin palataan hetkeksi mun ja Anni yhteiseen matkaan. Kaikki nämä hetket johdatti meidät tähän päivään. Mä nimittäin kysyin Annia mun vaimokseni. Ja me saatiin tää kaikki vielä videolle silleen, että Anni ei huomannut mitään. Musta on ollut kiva olla sun kanssa mun elämä tähän asti. Musta olisi kiva viettää koko loppuelämä sun kanssa. Onko mun vaimoksi? Joo. Aito. Joo. Ai oliko Elias täällä? Mitä? Joo. Mitä oikeesti? Joo, se kuvastaa koko jutun. Mitä ihmettä? Joo. Sen takia mä olin koko ajan vähän puhelimeen silleen, kun sä kysyit. Mitä? Mä en ois ikinä ollut. Saiks sä? Yeah. Mä en kuullut teitä kyllä paljon mitään, sitten vaan yhtäkkiä sä nousit tosta penkistä, mä silleen. Mä en tajunnut mitä tapahtuu, apua.